Miksi selkä kipeytyy? Alaselkäkivun aiheuttaa liiallinen tai toistuva vahingollinen kuormitus, minkä seurauksena jokin rakenne alaselässä ylikuormittuu ja syntyy kudosvaurio. Valtaosa äkillisestä alaselkäkivusta aiheutuu mekaanisesta ylikuormituksesta yhdessä tai useassa selkää tukevassa rakenteessa. Näitä ovat selkäranka, välilevyt, lihakset, nivelsiteet, lihaskalvo ja hermot. Syntyy mikroskooppisen pieni kudosvaurio, mikä aiheuttaa kipua ja tulehdusreaktion sekä heikentää selkärangan tukemista. Tyypillisiä esimerkkejä alaselälle vahingollisesta kuormituksesta ovat raskaat nostot alaselkä pyöreänä tai kiertyneenä, toistuva alaselän pyöristysojennusliike nostettaessa tavaroita lattialta, jatkuva alaselän pyöristysasento istuttaessa pitkään esimerkiksi autossa, työssä tai TV:n äärellä. Tehtävä. Mieti, missä ja miksi oma selkäsi kipeytyi viimeksi. Tunnistitko tilanteessa haitallisen kuormituksen? Lihakset tukevat selkärankaa. Selkäranka kestää hyvin suurtakin kuormitusta, kun sitä tuetaan tehokkaasti lihaksilla. Vahvat lihakset yksinään eivät estä alaselkäkipua. Tarvitaan taitoa selkärangan asentojen ja koko kehon liikkeiden hallintaa. Selkää tukevat lihakset menettävät kykynsä tukea alaselkää eli lannerankaa, kun se on voimakkaasti pyöristynyt. Edellisestä johtuen on tärkeää oppia hallitsemaan lannerangan asentoa liikeradan keskialueella kaikissa päivittäisissä toimissa. Miksi alaselkäkipu toisinaan pitkittyy? Alaselkäkivun pitkittymisen vaaraa lisäävät fyysisesti raskas työ, tupakointi, lihavuus, vähäinen liikkuminen ja runsas istuminen. Voimakas alaselkäkipu, psyykkinen ahdistuneisuus, monikipuisuus useassa kehonosassa ja muut pitkäaikaiset sairaudet lisäävät kroonisen eli pitkittyneen selkäkivun ja toimintakyvyn heikkenemisen vaaraa. Edellä mainitut heikentävät työkykyä merkittävästi ja lisäävät ennenaikaista eläkkeelle siirtymistä. Alaselkäkivun kulku ja pitkittyminen. Alaselän rakenteissa tapahtuu kudosvaurio, josta seuraa tulehdusreaktio. Tästä syntyy akuutti kiputila. Paranemisprosessi tapahtuu noin 4-6 viikon aikana, jolloin vaurioitunut kudos paranee. Tulehdus sekä kipu häviävät. 20-30% äkillinen akuutti alaselkäkipu kehittyy krooniseksi, vaikka kudos on parantunut ja tulehdus poistunut. Alaselkäkivun kulku ja paraneminen. Vaurion hetkestä seuraa tulehdus, arpeutuminen ja sitten 6 viikon aikana uudiskudosmuodostus. Joskus kipu ei kuitenkaan 6 viikossa vähene, vaan se jatkuu ja tällöin kipu useimmiten on peräisin keskushermoston tasolta.